Ajentaa muutamien sekunnien kymmenyksistä, niin samoin tässäkin vähän pelataan näillä kymmenyksillä jo. Mutta renkaan lämmittäminen on unohtunut moneltakin, kun nehän ajaa vähän mutkoa tuossa, että lämpii nuo renkaat. Pitäis paremmin. Kuski on lämmin. Ai niin, pojattu, mutta hyvä, että kuski on edes lämmin. Teit on niillä valmistautunut. Onpa tuossa miekään kun. Mä olin vaan mennyt aiskeen. Tämä on 20 sekuntia. Mäki syöpi voiman. Tästä lähtee mitä suuntaan. No niin, otettiin uusi alaku ja kyllä se siitä. Anna mennä! Tähän uusinta kierros, katsotaan äskeinen 15,5 sekuntia, mitä sitä nyt tapahtuu siellä. Kyllä tullaan aika vauhti. Ennen kuin tämä yksi kävelijä saadaan tieltä pois. No niin, katsotaan nyt miten vaihtaminen onnistuu. Äsken oli tuo Nikara vähän vaikeampi, mutta nyt katsotaan onko parempi. Pienemmällä pusalla pitää varmaan. Kertaa tämä on sopivan vaihteen sopivan vaihteen nyt. Ei mitään saa olla. Suomi riittänyt tulla. Ei tämä olettavasti vielä löytyy sieltä. No niin, Ventti lähti ja katsotaanhan mitenkä se käypi nyt. Tuomo ajaa sitten kisaan vielä täällä Venttiä vastaan vielä kuormakisaan. Esa, sano, jotta ottaa kärriperästä, ottaa olla jää tänne palakin. Näillä. Niin, sieltä John Deere lähtee tulemaan. Kaikki 115 hevosvoimaa käytössä ja 12,5 tonnia lavalla. Mikko tonkuttiin. Älä Niko, sinä voit mennä sinne ajan koska. Voit mennä sinne ajan koska. Enemmän huomioon. Järjestysmies, pitää päästä yksi mies siinä aikana. Äänimerkki on sitä.
Tuomolla toinen takapyörä jarruttaa. Niin, kierrosta. Savu mustenno ja heti liina putoaa. Nyt! Katsotaan Frendi aikoo miten käy. Kiitoksia hyvästä vastuksesta. Mutta kuitenkin Tuomo voitti puolella sekunnilla. Joo, se on pikkuaa. Seuraavaksi Teuvo Nissinen. 34 sekuntia. Sitten oli tuo ilman kärri 18 sekuntia, mutta sitä ei otettu.